Tervetuloa meidän kokkiohjelmaan. Tänään mulla on kaverina Mikko Tsilla. ja me piirrämme YouTubettajia. Noniin. Eli siis me kerrotaan eka millä säännöllä me pelataan tätä. Meillä on aikaa 15 sekuntia ja meillä pisteet luetaan sillä, että arvaus 1 piste ja vihje puoli pistettä. Eli siis niin eka kun on piirretty se, niin pitää arvata siitä. Jos sen arvaa silloin oikein, saa 1 pisteen. Ja sitten jos sitä ei vielä arvaa silloin, niin sitten saa antaa vihjeen. Ja jos arvaa siitä, niin saa puoli pistettä. Luna aloittaa nyt. Eli 15 sekuntia. Kello käynnistetään nyt. Pistoto. Siis tosiaan Mä sain traumoja. ei varmaan näy sinne asti edes. Joo, tosi hienoa. Ja mun pitäisi arvata, että mikä toi on. Se vähän feilas aika pahasti. Ei, mutta onko noin noin... En mä laata. Voisiko toi olla... Ei tästä tule. Mä kirjaan meidän pisteet tähän sitten. Ylös-kierrokset. Joo. Onko mitään ajatusta? Siis ne korvat näyttää aika... Ei uskas, mun kuvissa oli 9. Parempi kuin mulla. Miksi mulla on koko ajan enkä miettiä, jos Mari... Mari ja Veronika. Onko se sun arvauksessa? On. Se on oikein. 1 piste Mikolle. Nyt. Aika. Alkoi itkettää, kun tää on niin hieno. No, kyllä toi paremmalta näyttää kuin toi mun. Nyt mä aloin Noin. Siinä. Kasvu. Katsokaa. En tiedä taas miten tää näkyy tässä. Saa liikuntaa. Joo. Mulla jotenkin tulee heti ekaan mieleen toi. Mikä se nimi se... Miksi suu taivu siihen? Se joku Eat Speak. Eat Speaks. Lausut melkein oikein. Onko se se? On. 1 piste Lunalle. Jee. NYT. Nyt. Tänään tää mun piirtäminen ei kyllä nyt oikein luonnistu. Jep. 15. Anteeksi, mikä tuo? Oh damn. Tosiaan hieno luomukseni. Me järkyt. Mä en oikeesti ei kerennyt yhtään. Ja nyt pitäis arvata. Olisiko toi papananaama? Hei. Fuck. Nyt vihje.
Sillä on ihan sairaan pitkät hiukset ja kaikki luulee, että se käyttää pidennyksiä. Olet Askissa sattunut törmäämään kyseisen henkilön, niin sillä on suuri osa kysymyksiä liittyen hiuksiin. En minä tiedä. Joo. En päässyt ymmärrykseen. Tää johtuu mun piirtotaidosta. Se jää. Mulle tuli eka papananaama sen takia mieleen, koska ihan niinku se olisi tässä joku sellainen... Se yrittää sitä snappäriä. Ja tää on Konaf. Niin! Ota käyntiin. Mosi. N, Y, T, nyt. Mä en tiedä mitä mä teen. Fuck it! Otsarpyytä. Tuuet kulmakarvat. Näin. Aika. Noin. Se voi olla mikä tahansa. Tosiaan joo, Mä aina tässä hienosti tälleen juoksentelen ympäriinsä. Metsä. Metsähuudo. Mä luulen että metsäviini. Joo. Mutta tässä mieleen yksi, mutta mä en tiedä yhtään harmat haivokas nimestä. Sillä on pitkä otsa. Ja se auttaa mitenkään asiassa. Ei auta yhtään. Olkaa hiljaa. Tuolla on siis lapsia, jotka on aika vakavassa sokerihumalassa. Tai jossain muussa TS höyryssä. Niin. Mutta ei kyllä oo mitään hajua. Haluatko vinkin? Kerro. Minkäs vinkin mä antaisin? No noin. Se kuvaa harvinaisen lyhyitä. Se ei toiminut. Se kuvaa harvinaisen lyhyitä videoita. Ne on yleensä 2 minuuttia ja sitten ne on aika nopeita. Tää kynän värikin voi vähän auttaa. Ehkä tiedä. En. Herballista. Aa. Joo. Se vika oli piirtäjässä. NYT. Nyt. Vito. Mitä? Siinä on tuonne kuvassa on suora jo vinkki. Eli tämmönen YouTube-petto tällä kertaa kyseessä. Minä en ainakaan tiedä. Jos toi on olevinaan pupu, niin veikkaa, että soi. Kyllä. Yes! Nyt. Mitä mä en taas... 5 sekuntia mennyt. Mikä toi mun ääni oli? En mä tiedä. Tässä on... Ai. 13, 14. Joo, nyt. Aika. Mä tulen häviämään tämän. Sä tulet voittaa sen, koska mulla on niin hyvät piirtotaidot, että sä osaat arvata niistä. No niin joo. Miten se nyt sanois? Sille ei kuulu se tommonen lippalakki. Mä en tiedä mitä mä alan tekemään taas mielen kerran. Mä en halua, että sä voitat mut. Mäkin rupean piirtää semmosia, että sä et osaa arvata niistä. Voi. Miks mä aina piirrän niille tommoset kunnon otsarpit? Ei. Kerroppas mulle vihje, koska sitä ei tuu muuten mitään. No sen käyttäjänimi liittyy päihteeseen. Sanotaanko näin? Onko tää niin mentalisapukka?
Oi, sain puoli Oli kyllä aika hurja. Pyykeli, kaakeli ja kookeli. Ready. Päästäänkö sairaan nopee? Voi. Tää ei paljon vaan. Täällä, tossa. No, onko tämä se puskiin liittyvä, hän tulee puskasta. From the bushy, sissi. Yeah, from the bushy. En tiedä, tiedätkö tätä, mutta ihan fucking sama. N, Y, T, nyt. Ei näin. Laitetaan ne otsaripyt. Aika. Mitä mä... Täällä on ulokkeita päässä. Mä en ymmärrä, mutta mulle tuli mieleen, että tästä vaan on jotenkin paha lapsi. Ei ole. Koska ulokkeet. Hän on mies. Mulla ei mitään hajua niinku. Hänellä on rasta. Amppuryllä. Kautta hamppupalaa. Kautta hamppupalaa perkele. Näin ollen voimme julistaa Mikon voittaneeksi. Ilman mitään erikoisia loppuhöpinöitä, niin